teen base tänne alas. Ei! Et pysytään yhdessä täällä! Ei pysty, ei pysty tota edellisessä päivityksessä. Se on vähän sen. Ei vaan tää väliaikainen tota base. Tää mä teen tänne vaan pari uunia, et voi sulattaa. Musta vähän tuntuu, että joku vee kyllä mun ironis. Toni? Mulla on edelleenkin ne 35. En ole niin. Edelleenkin. Tuli varmaan 36 nyt. Niin. Ei oo. 35. Niin mäkin sanoin. Täällä on verkko. Tollehan varmaan se, joka sen ottais, niin sä tein 200. Ei voi, että tehdäänkö rautaa? Miksi? Mihin me tarvitaan rautaa? Hohelombo. Mikä? Arkkitehtinä toimivat. Ylly. Mikä oli? Hei Kiroilo, lapsi ystävällistä. Voi. Mä olisin kulta. Milloin te olette viimeksi muuta ollut kipeä? En mä muista. Joka päivä. Joka päivä. Verkko, et sä saa tarpeeksi tota terveydenhuoltoa. Ui saakeli! Useeks kunta? Useeks kunta sun niskaa? Se ei oo ennen mua niinku, se ei oo ennen niinku mua vastaan käynyt, nyt sä alkanut käydä mua vastaan. Voi ei! Sä alkaa niinku kapinoimaan oikein, niinku olan takaa oikein, että niinku ei jätä niinku oikein vaihtoehtoja silleen. Oikein. Ei oikein. Joo. Olan takaa. Kaapina. Jaa, se niinku yllätti takapäin. Oho. Kaikki yllättää aina takapäin. Miks ei riippi? Toksikko. Tonikin oli siellä mun takana eikä tehny mitään. Vielä. Mä oon yllättynyt, että se ei tehny mitään. Vielä. Sitten kun me saadaan ne sängyt ja nukutaan, niin siis mä olen vähän reissu. Joo, mä kyllä sinne uudestaan me. Ei. Tää on vähän no niin. Siihen. Mediheli. Ties mitä niissä suihkussa tapahtuu. Niin. No oisko sekin tässä? Tee yhden oven, niin miksi mä saan kolme? Se on meta. Uusi meta. Pienen kanssa. Oho, tää on muuten. En täällä joku zombi villageri. Mä kuulin tää useinkin. Ei. Mä en tarkoittanut sitä. Kuka vai? Mä en viitti sanoa mitään, kun mä tiedän miten muuta ajattelis. No mitä? Mä en ensin sanoa, että miksi tää on näin pitkä, eikä se lopu mihinkään. Mä tarkoitan siis tätä. Tätä. Joo, kyllä me tiedetään mitä sä tarkoitit. Niin just. Että on tästä käänteis psykologi. Niin. En mä nyt tiedä mitä, mistä me niinku puhutaan. Mitä niinku verkku meinaa. Me en tiedä enää mitä. Niin. Onks muuten ruokaa kuokaa kuoppin päällä? Mitäs Verne? Reijo!
on mitään kriitti. Missä? Meillä on muuten olemassa myös sellainen HE-sport. Niin on HE-sport-kanava, menkää. HE-sport, HE-sport. Ei kyllä kannata katsoa sitä. Onks siellä edes mitään? Ei. Miks ei meidän kanavalle tullu esittelyvideota? No tehkää joku. Tehkää joku. Kun en mä jaksa kaikkea editoida. Niin ei missä Hartolas. Niin ei missä Hartolas. Lopeta. Onko mitään? Voi vittu. Se oli kyllä legenda se. Mikäs siinä hieno video? Ei ole. Mä pienempänä oli kotelle sitä, että Lyytinen pääs sinne, mutta nyt kun mä oikeesti ajattelen, niin mä oon tosi iloinen, että mä päässyt sinne. Leikkaaks mä tuon pois? Voit leikata itseasiassa. Katso, en muistanko mä. Hetkinen, onks tuolla? Ei oo. Miten täältä pääsee pois? Tossa. Jesus Christ. Nyt on virvoista nähty rääkeitä. Because Jesus Christ is my nigga. Lai jousi pissi mun, lai jousi pissi. Kuka löi mua? Olli. No se on mun kuokalla. Mä tässä on niinku luokkataistelu. No sä oot, mä oon boostia vaan. Ei mitään, mä tarvin. Mä löin sua takapäin mun pihvin. Damn! Oho? Oliks tossa joku salainen viesti vai? Ei. Olli, haluatko joku? Harmi. Nyt lakaa sen verran, että on. Älä lyö. En mä lyönyt, se oli Toni. Joo, mä oon hakkaamassa pullon. Ruuat viedään myös kaapista. Ja kuivan muodat. Nyt se verkku tiedät, miltä se tuntuu. Pelkkö, miksi sä annoitte mulle? Sille tee niillä mitään, niin... Hyvä pointti, koska nyt mä voin... Hei! Hetkinen, onks kunnolla! Tota... Oh. Mutta missä tää yksi herra on? Kuka? Toi nyt suunkaan... Kuinka kaukana hakkaamassa sitä puuta? Mbappa alkaa. Opeeta. Se on vaan nyt siellä. Voit, onks täs mitään ideaa? Meillä on uskonnon kai huomenna. Ei. Olis pitänyt varmaan ruveta jo lukemaan, mutta... Olis varmaan pitänyt jo. Jakso! Niin aikalla. Voi. Mä en tajuu niistä mitään ja niitä kuuluu vielä kaksi sivua taitaki. Mulla oli pakko snipata sua. Anna mun olla. Ei. Ei se... Se mustikana. Se kuolee. Tästä tulee ainakin kaksi jaksoa. Ainakin. Kuuluu idea. Merkku seuraa. Itä saamaan ainakin 100 jaksoa. 100 jaksoa! 100 jaksoa ja 100 tilaa on spesiaali. Spesiaali video. Kissan ruokahaaste. Ei kun tämä... Maro, YouTube poistaa tätä sulta näin. Mitä sä teet? Okei. Mä nähdään nälkää uutenkin. Okei. Okay.
toisaalta me... Mä en edes tässä. Toisen me on tapahtunut. Missä mä oon? Voi voi. Verkko tukottaa tätä sun farmiitsi. Ime farmi. Täällä... Mulla pitää farmi. On se teet tänne äsken. Ei se... Mä oon se. Ei se ollut mikä. Timoteo! Älä sano! Spideri! Noni, voi, noni! Eka jakso Timangia. Timangia ja... Timangia. Tuli haistat sä tän, mikä tässä haisee niinku... Pekoni. Mäkin haistat. Pekoni? Sen. Ai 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 ai! Mä kuolen, ei ai ai ai!